Tervetuloa takaisin ääniharjoitteluvideoiden pariin. Olethan katsonut edeltävät R-harjoitteluvideot, jotta harjoittelu etenisi sujuvasti. Nyt kun lapsesi on alkanut löytää R-täryä, voidaan sitä pikkuhiljaa alkaa siirtää puheeseen. Harjoittelussa edetään vaiheittain helpommasta vaikeaan, ja on tärkeää, että lapsi osaa helpommat vaiheet ennen kuin harjoittelussa siirrytään eteenpäin. Ensimmäinen vaihe on R:n tuottaminen erillisenä tärynä, esimerkiksi rn, rn, rn. Kun tämä onnistuu, lähdetään yhdistämään täryä vokaaliin ja muodostetaan R-tavuja. Ja tässä R:n täryä työtetään sekä tavun alussa ja tai tavun lopussa. Esimerkiksi rn, rn, dra, a, drn. Kun tavujen tuottaminen onnistuu, siirrytään pikkuhiljaa sanatasolle. Voidaan ensin kokeilla R-alkuisia sanoja ja sitten myös R-ää muissa sana-asemissa. Esimerkiksi drn, drn, draha, podo, podo, podrkkana. Kun sanatasolla R:n tuottaminen onnistuu, voidaan siirtyä lauseiden harjoitteluun. Keksitään lapsen kanssa yhdessä lauseita, esimerkiksi hiiri nauraa ruohikossa, rapu ryömii rannalla. Näitä lauseita voi pikkuhiljaa pidentää ja monipuolistaa, ja lapsen omassa puheessa voi alkaa käyttää pikkuhiljaa R:ää. Lapsen kanssa voidaan sopia tiettyjä teidän arjessa usein toistuvia R-sanoja, joissa R pyritään aina tuottamaan oikein. Tällaisia sanoja voivat olla esimerkiksi perheenjäsenten nimet, lelut ja ruuat ja niin edelleen. Lapsen kanssa voi myös sopia jonkin tietyn rajatun hetken, jolloin R:n käytöstä voi muistuttaa ja huomauttaa. Tällaisia hetkiä voi olla vaikka ruokailuhetki tai vaikka lyhyt kävelymatka. Näissä hetkissä vanhemman tehtävä on kannustaa lasta tuottamaan jokin tietty sana uudelleen käyttäen oikeaa R-äänettä. Harjoitteluhetkien ulkopuolella lapsen puhetta ei korjata, mutta jos lapsi kuitenkin muistaa muunakin hetkenä käyttää uutta R:ää, sitä kehutaan ja näin lapsi motivoituu yrittämään. Uuden äänteen yleistäminen puheeseen usein vie aikaa ja useita toistoja. Jatkakaa harjoittelua siis säännöllisesti ja sinnikkäästi. Toivottavasti näistä videoista on ollut teille apua. Mikäli sinnikkäästä harjoittelusta huolimatta R-ääne ei löydy puheeseen, kannattaa hakeutua puheterapeutin vastaanotolle neuvolan kautta. Mukavia yhteisiä harjoitteluhetkiä!